Olisiko teillä aikaa puhua Jeesuksesta? Ei mulkaa. Yo, what up kaikille, Sonova täällä, ja tervetuloa uuden Would You Rather-videon pariin. Tai Would You Rather-videon pariin. Mä en tiedä, mitä mä sanon ton, mutta joka ikinen kerta, kun mä koitan lausua tämän videosarjan nimen, niin joku tulee sanoa mulle, että ei sitä noin lausuta, oisit käynyt ne koulut loppuun. Sillä äijä, vittu, tuu ite tekee nää videot, okei? Okay? Ei tää on niin helppoa. Tai voihan se olla tyttökin, joka niinku kommentoi tommost, mut niinku, te täytte mun pointti, älkää kiusatko. Mut tosiaan, mä koitin julkaista toista päivää Storytime-videon YouTubeen. Mä olin ollut 4 päivää uppaamat, mä olin pelannut vaan vitusti Black Opsia. Ja mä olin vaan silleen, että okei, mä haluan julkaista videon, mä oon ollut tosi laiska. Joten mä ajattelin, että mä julkaisen Storytime-videon, mut YouTube veti sen alas jostain copyright-syystä. Ei siis oikeesti ollut edes mitään copyright-syytä, mut YouTube vaan halusi vetää sen videon alas. Mut mä koitan julkaista Storytime tässä lähiaikoina. Nyt mä haluan uppaa vaan jonkun videon, koska mä haluan pitää teidät tyytyväisinä ja mulla on tosiaan semmonen fiilis, että mä haluan tehdä videon. Mut lähdetään näiden sairaiden kysymykseen pari, jos sä oot tuus tällä kanavalla ja sä et tiedä mikä meininki, niin kannattaa lähteä nopea karkuun, koska nämä kysymykset tulee olemaan next level fucked up. Mut jos tää video sun mielestä hyvä, heitä ihmeessä peukut pystyy, koska jokainen, joka tykkää tästä videosta, saa 75 miljoonaa makaronia. Okei, ja mä annan teille 4 tykkäystä ja uusimpaan Facebook-postaukseen. Kuulostaako hyvältä? Ja mun puolesta me voidaan aloittaa. Eli ensimmäinen kyssäri tulee Herra Huiskulta. Kyllä jengi tietää Herra Huiskun. Näin sun seuraajilla se ei taida olla kaikki kotona, ainakaan vanhemmat. Okei, mä en tiedä huomasitteko te, mut Herra Huisku niinku vittu just roustas teitä. Joten mä suosittelen teet menee sen kanavalle heti tämän videon jälkeen. Kommentoikaa se uusimpaan videoon, että tilat kanava pelivideot YouTubessa. Mut Herra Huisku kysyi, että lopettaisitko YouTuben, jos Jonnet sais hitusen järkeä päähän? Vai lopettaisitko Jonnet, jotta voisit jatkaa YouTubea? Mä en silleen tiedä, koska mä teen semmoista kontenttia, mikä vetää Jonnei hyvin paljon puoleensa. Mä oon aika Jonne, mä oon aika fucked up, joten mun katsojat on aika fucked up, ja tällä me tullaan niinku hyvin toimeen. Mut tota, mä varmaan lopettaisin YouTuben, että mä saisin edes pikkusen enemmän järkeä Jonneen päähän. Siis te ette edes tajuu, kerran kun mä kävelin kauppaan, mä olin käymässä hakemaan helvetin hyvää kahvia. Niin iso kasa tai junnui veti röökiaski ja nuuskakiakko esiin, ja oli silleen, että hei Nova, haluut sä biittiä, haluut sä röökiä? Ja mä oon silleen, että mistä vanhemmat on? Mut hei, Herra Huiskuliini, kiitos kysymyksestä. Ja seuraava kysymyksen on kysynyt Tero Kurunsaari, ja Tero kysyi sitten, että viettäisit Jessen kanssa yön autiotalossa ilman taskulamppua, vai ottaisit 10 nyrkkeilijältä turpaan putkeen niin, että jokainen löisi sua täydellä voimalla? Kyllä mä viettäisin yön autiotalossa Jessen kanssa ilman taskulamppua. Minä ja Jesse ei tarvita mitään taskulamppua, me ollaan kovia äijiä. Ja kun niisti tulee, niin me vaan hakataan se, tiettikö, että se käy helposti tällä haballa. Joo, kiitti kyssäri. Queen 1 kysyi, että saisit 2 vuoden ajan turpaa jokaiselta vastaantulijalta vai sun kieli revittää sirti. Nyt jengi haluu yhtäkkiä, että mä saan turpaa jokaiselta vastaantulijalta ja nyrkkeilijältä ihan täysiä, kiitos paljon. Itse asiassa mä en tiedä, koska pystyisikö mä selään ilman kieltä. Okei, mä tarviin mun kieltä aika moneen juttuun, te ettees tiiä. Kyllä te tiedätte. Mä varmaan haluaisin, että mun kieli revitää irti, koska jos mä ottaisin 2 vuoden ajan turpaa jokaiselta vastaantulijalta, niin mä varmaan kuolisin siihen. Ja mä löin just äsken mun kännykän ihan täysin tuohon pöydän kulmaan. Ei se mitään, siinä on muutenkin tommonen särä. Mut sit taas toisaalta mä tekisin kun Karate Kid Movit, okei. Okay. Eli mä etsin jonkun vanhan japanilaisen miehen, joka voi opettaa mulle himmeet karateliikkeet, ja sit mä vaan myllyttäisin jengin kanssa tuolla kadulla. Joten mä varmaan ottaisin 2 vuoden ajan turpaa. Kiitos kysymyksestä. Ja seuraava kyssäri tulee henkilöltä, jonka nimi on Mau Novaton. Tää on fanisivu, respect. Rakastan. Tietäisit, että tuut kuolee 5 vuoden päästä, vai et kuolis koskaan, mutta vanhenet koko ajan? Jos mä en kuolis koskaan, mä vaan vanhenisin, niin mä olisin ihan vitun rusina joskus 200 vuoden päästä. Tai varmaan ehkä aikaisemminkin, jos mulla olisi jotain syöpää tai kasvainta tai jotain muut mun päässä tai jossain muualla, sit mä vaan eläisin niitä kipujen kanssa, eikä niille voisi tehdä mitään. Eikä mä muutenkaan haluaisi elää niinku aina, ikuisesti. Silleen kyllä kaikki haluaa jossain välissä varmaan kuolla. En mä tiedä, pitäisikö mun nähdä jotain terapeuttia, kun mä ajattelen tällä tavalla, mutta silleen, en mä haluaisi elää mitään ikuista elämää. Se olisi tosi sairas. Mutta en mä kyllä halus kuolla 5 vuodenkaan päästä. Et silti mä valitsen, että mä kuolisin 5 vuoden päästä. Kiitos tästä tosi positiivisesta kysymyksestä. Ja seuraava kysymys tulee Karjalainen 77 nimiseltä henkilöltä. Ja se sitten kysyy, että peniksen kokoinen nänni vai nännin kokoinen penis? Siis vittu se on siisti, jos mulla olisi peniksen kokoiset nännit. Jos varmaan niinku tämmöset, siis ihan järkyttävät nännit. Joten mä varmaan ottaisin sen. Mä vaan kävelisin ilman paitaa tuossa, mä vaan heiluttelisin mun penisnännejä. Kiitos kyssärissä. Ja seuraava kyssäri tulee Vili alaviiva Rantanen nimiseltä henkilöltä. Ja Vili kysyy, että laittaisit parta väliteriä varpaiden alle ja potkaisisit seinää sillä jalalla vai sut haudattaa selvältä? Varmaan se, että mä potkaisin seinään silleen, että mulla on partateri mun kynsi alla. Ei, kun tässä lukee varpaiden alle, hehehe, eli. Ei, kyllä mä tiedän, että sä tarkoitit kynsi alle. Mut kyllä mä varmaan potkaisisin kerran seinää silleen, että mulla on ne partaterät siellä, koska en mä halua, että mut haudataan elävältä. Kommentoikaa kaktus, jos te ootte päässyt tähän asti videoon. Okei, jos sä katsot tällä hetkellä tätä, mene kommentteihin ja kommentoi kaktusemoi. Tai sit vaan pelkä kaktus. Mut se on mulle tosi tärkeet, okei? Ja seuraava kysymys tulee
Ananastsu nimiseltä henkilöltä. Ja se kysyi, että sulla olisi runkkausvamma, saisit runkkauskohtauksen joka 5 minuuttia, vai söisit 5 kiloa koiran paskaa. Kelat kai kuin läppää se on, sä oot jossain tärkeässä tapaamisessa, oot ihan stressaantunut. Sitten menee 5 minuuttia, sitten vaan rupeat vetää käteen ja sitten vaan laukeet kaikkien naamaa. Okei, anteeksi. Mä varmaan söisin 5 kiloa koiran paskaa, ei sille, että mä tykkään se runkata. Siis trust me, mä oon vitumainen runkkari, mä vedän joka 3 minuutti käteen. Mut kyllä toi koiran paska houkuttelee paljon enemmän. Ja muumipaeppa kysyi, että sut viilellään hitaasti kuoliaaksi, koska kuolet luultavasti verenhukkaan, vai söisit vatsalaukkusi niin täyteen, että se poksattaisi, kautta sun vatsalaukkuun tungetaan ilmaa niin paljon, että se poksahtaa. Varmaan se, että mun vatsalaukku poksahtaa, mä haluan, että mua viilellään hitaasti, tai niinku, mitä nämä kysymykset on? Okei, mä sanoisin mun IG-kuvassa, että laittakaa Would You Rather-kyssäreitä, mut vetäkää johonkin se raja, että voitte käyttää mielikuvitusta, mut vetäkää se raja ees johonkin, ja nyt jengi vaan haluu vittu viilellä mua. Varmaan se, että mun vatsalaukku pamahtaa. Se kuulostaa hyvältä. Kiitos kysymyksestä. Ja seuraava kysymys tulee Anni-Liinalta, ja Anni-Liina kysyy, että kumpi? Olisit seksuaalisesti kiinnostunut hedelmistä, vai sormesi olisi loppuelämän juustonaksun muruissa? Hyi helvetti, se olisi hirveä, että sormet olisi ihan semmoista tahmeetta, niin niissä olisi semmoinen ärsyttävä tunne. Varmaan seksuaalisesti kiinnostunut hedelmistä. Se kuulostaa semmoiselta jutulta, mistä mä voisin kiinnostuakin ehkä. Mut joo, mä olisin varmaan seksuaalisesti kiinnostunut hedelmistä. Tällaista kontenttia on 2018. Ja kelatkaa, te vielä katsotte näitä. Ja seuraava kysymys tulee Sulonee nimiseltä henkilöltä, ja Sulonen kysyy, että sun pää olisi kiveksen kokoinen, vai kivekset olisi sun pään kokoisia. Siis jos mulla olisi mun pään kokoiset kivekset, mä käyttäisikin housui, mä kantaisin niitä semmoisessa kottikärrystä, mä vaan rullaisin tuolla kadulla, muijat soitelkaa. Varmaan se, että mulla olisi pään kokoiset kivekset, koska niinku jumalauta. Nelli Karoliina kysyy, että tykkäsit silmiä snuppineuloja vai nielisit teräviä kiviä. Mä mieluummin nielisin niitä teräviä kiviä, mutta tässä ei sanottu, että voiko mä nielasta ne jonkun muovijutun sisältä jotain, mutta en mä usko, että sekä olisi kovin hyvä juttu, mutta kyllä mä mieluummin nielasisin teräviä kiviä, kuin se, että mä olisin sokea. Ja Aleksi kysyy, että sulta leikattais kulmakarvat ja hiukset vai sun YouTube-kanava poistettais? Siis jos mulla olisi kulmakarvoja tai hiuksia, niin musta tuntuu, että mä saisin paljon enemmän näkyvyyttä mun kanavalle. Vaikka mä tekisin jonkun perus gameplay-kommentaarivideon, mä silti heittäisin kunnon Voldemort-pikkukuvan tai jotain. Mutta varmaan se, että mun kulmakarvat ja hiukset poistetaan. Itse asiassa on käynyt mielessä pari kertaa, jos mä saan jonkun kunnon mental breakdown, niin mä vedän vaan kaikki karvat vittu, okei? Mun naamasta ihan kaikki, okei? Ja Anna Emta kysyy, että kumpi, lentäisit loppuelämän lentokoneessa vai olisit veden alla sukellusaluksessa loppuelämän? Ihan sama kummas mä olisin, mä tulisin hulluksi, mut mä olisin varmaan mieluummin ehkä sukellusaluksessa, jos siinä on semmoista kunnon ikkunat, että mistä mä näen kaikkialle. Ja jos se olisi jossain kivas niinku merenpohjassa, missä näkyisi kaikkia kaloja kaikkea. Mut kyllä mä varmaan kuolisin sinne tai sekoisin tai jotain. Ja Tomi Maatta kysyi, että istuisitko mieluummin kakun päällä ja imisit munaa, vai istuisitko mieluummin munan päällä ja söisit kakkua? Kakku maistuu hyvältä, mä en usko, että muna maistuu niin hyvältä. En mä halua sitä munaa mun perseeseen, mut en mä halua sitä kakkuukaan mun perseeseen, joten mä varmaan söisin kakkuu munan päällä. Mut jos se olisi kanan muna. Ja seuraava kysymys tulee Tihua Vanero nimiseltä henkilöltä, olipa vaikea nimi. Ja se kysymys kuuluu, että olisit maailman älykkään ihminen, mutta koditon, ja köyhä vai maailman tyhmin, mutta rikas? Jos mä olisin maailman älykkään ihminen, mä en usko, että mä olisin koditon, mä keksisin jonkun viisaan tavan rikastua. Mut jos mä olisin maailman tyhmin ja rikas, niin mikä vaan voisi mennä pieleen. Esimerkiksi Jake Paul ja Logan Paul, ne on kaksi ihan vitun tyhmää äijää. Ja niillä on vitosti massia, ja mun ei varmaan tarvii selittää tää enempää, että miksi ne on tyhmiä. Mut siinä oli kaikki kysymykset. Kiitos kaikille, jotka osallistuivat tähän Would You Rather-videoon. Mä lupaan, että mä julkaisen seuraavaksi storytimein. Mä en tiedä, etteikö mä uudelleen se storytime, mikä poistettiin, vai kerroks mä ihan uuden storin, mä en vielä tiedä. Mut anyways, jos tää video oli sun mielestä hyvä, muista heittää peukut pystyy, paina sitä ilmoituskelloa, tilaa mun kanava, donaa mulle 5 000. Ja silloin kun ukkostaa ja ulkon sataa, niin tuu mun viereen ja silitä mua. Ja ottakaa ihmeessä mun somet haltuun, mä heitän ne vielä kerran tohon. Vittu johonkin, okei. Mut joo, se oli Nova, ja me nähdään mun seuraavassa videossa. Moi!